Sepä lehttökurppa. Tuosta avataan noin. Otetaan ihan puhtaaksi suolet sisälmykset sieltä. Ja näetkö miten paljon rasvaa on näissä? Ihanaa rasvaa. Ihan puhtaaksi. Lautaselle. Sieltä vähän paska turskahti sekin talteen. Miten kurppa on ammuttu niinku milloin? Viikko sitten? Tää ammuttu viikko sitten. Tästä me otan tämän paksunnoksen pois. Tässä on tämmönen kiviperän tapainen paksunnus on tuossa. Tuo pannaan pois. Paska tursuvaa vähän, mutta tuossa hiekkaa tuossa. Tuo rasva minä otan talteen. Tuossa on tuo rasva otetaan. Otetaan se kun se on hiekkaa tuo. Noin siinä vähän paskat. Siihen pannaan pikkusen oljaa. No valkosipulit tuosta. Merisuolaa. Joutsenhoitoa. Liikkapepperiä. Niin se on merisuola se sisältää. Niitä pepperiä ja... Nyt kun meillä on 2 syöjää ja 1 kurppa, niin joudun tinkimään tuosta, niin tuo pannaan puoliksi noin. Mä tuon... Tuo paistumaan. Noin. Tässä huomaa tämä rasva. Tämä rasva nahkani on. Tässä voisi tuon pää irrottaa jos haluaisi, mutta mä nyt yritän saada tämän sillä, että se tulee meille molemmille hyvää. No ja nyt sinne. Sitä sais voita olla, mutta tällä erää ei ole voita meillä. Ja... Kylmälle pannulla kyllä laitetaan. Ei se on kummapannu. Se on vähän lämmittely. Se saa olla vähän tällä, että... Nyt katsotaan sillä aikaa, onko meillä paahtoleipä. Paahtoleipät uunissa valmiit. Ai, kun tippuu lattia. Eikös nää oo? Ne on vain tuohon kurpan paskaan laittaa ihan perkele sujuvasti. Noin. Uuni kiinni. Pannu vaan pienemmälle. Kyllä kun mulla sitten paperit on ihan finaalissa. Nää painot tässä vaiheessa tuonne saadaan vähän tuota alteen. Tässä vaiheessa vaan... Suolet on siinä. Antaa vähän makua tuohon koko... Hyvä se kyllä tuoksu. No, erikoinen tuoksu. On vahva tää tuoksu. Otan pikkusen vielä oljaa siihen, kun pikkusen liian kuuma pannu on. Tuossa tässä on nämä tanopaskat pois tuosta. Nuo olisi saanut olla tuossa antamassa vähän makua ja väriä. Käännetään tuolla täältä välillä. Molemmilta puolin tikkiin. Voitko ne halakasa tuosta nyt paremmin paistuu? No mulle halakasenko minä tuosta? No en halakasta se pöydässä. No niin, tässä me saadaan... Tähän tuoksuu etanat ja muut ääriäiset. Niin, kohta saadaan tuon Mikko tuota eturuokasylät. Jos hyvä nuo sillä kun kurppa kypsyy tuossa maassa liemessä, niin... Joko on kokki valmis? Kuva ja valmis! Anna tuo paahtoleivelle tuosta kohta. Nostetaan tuohon paahtoleivelle. Etkö liikitä ollenkaan suolia? Ei tällä kertaa, kun se liikittäminen vähän... Tähän jää nämä aromit jää tähän paistin paljon, kun se pitää... Nämä pitäis vaan... Nyt tulee toiseen niin enempi maksaa, mutta jaetaan tasapuolisesti nuo. Näyttää kotota sitten näyt pyöritellä tätä lintua tässä liemessä. Nyt on hyvä lähteäkin
Nää vielä pilikon tasapuolisesti tuo pilikon meille vielä näistä nämä suolet tulee molemmille yhtä paljon. Molemmille yhtä paljon tuosta tätä valkeata herkkua. Näin. Tuosta sydän puoliksi. Näin. Se maksat puoliksi tuosta. No niin, olepas hyvä. No niin, tuossa on Mikon annos tuo ja minä otan tuon.